Moi! Mä oon Maskityttö ja mä tein nopean tän videon, eli nautethan videosta. Eli siis, mä oon Maskityttö ja mä katon tätä maskia, niin kuin näissä tulevissa videoissakin. Ja aurinko lasaa silleen, eli ei vihaa, kiitos. Ja mä tulen käyttämään äänenmuuttajaa, jottei minua tunnistettais ollenkaan. Ja se olisi minun kannalta hyvä. Joo. Ja mä yritän tänä vuonna tehdä videoita aika paljon. Yksi video per päivä. Ihan sama onko pitkä vai ei. Jos on pitkä, niin siinä kestää vähän pitemmän aikaa kuin mitä editoida. Ja mä toivon, että saisin 10 000 tilaajaa tänä vuonna jossain vaiheessa. Mutta joo. Nähdään jossain vaiheessa taas. Eli tykkää ja tilaa kanavan. Kiitos. Ja love ya. Moi!